Open your zero and hide from the sun. I love you forever. We'll have some fun. Okei, minä tyhmää ja laitoin peliä eteen kovalle, niin mun puhetta ei kuulunut, kun tää Google muija puhu päällä, joten mä nyt puhun teille voiceoverina tämän. Eli tää nyt on tämmönen tapa, kun viime kalenterissa pelasin tämän, niin pelataan sitä nyt uudestaan. Koska miksi ei tehdä mun upean piirrostaidon. Ja tälleen ensimmäisenä saatte nähdä, kun mä piirrän tämmösen upean kuun. Ja tässä eteenpäin video on nopeutettu. Ja tässä näkyy helposti tää niinku, kuin nopea tää on. Mutta siis takki, toi ei tätä yhtään takille. Pähkinä. Mä en oo oikeesti tiedä, miten mun olisi muka pitää piirtää joku halatun pähkinä. Tässä niinku näette, kuinka huono mä oon piirtää pähkinän. Sit se ei tunnista sitä pähkinäksi. Ja jos mä en tiedä, mikä green bean on, niin mä piirsin joku tämmösen. Se oli niinku herne, tietääkseni. Ja sitten porkkana. No sen se tunnisti siellä kesken. No mun viulu on ihan kauhea. Eikö se olekin upea viulu? Tässä mä käyn katsomaan, mikä toi on. Ja se oli maapähkinä. En mä oikein suolin ton peli. Ja joo, semmoista sattuu ehkä sitten maalipinsseli, eikö päästä. Mutta tää on helppo piirtää. Koska mä vastaan sen paitsi, että toi teemään lumilla pialta. Lintu, tää on ihan hieno, paitsi että puuttu silmä. Koska mä ehtin piirtää sitä. Flying saucer. Mä en edelleenkään tiedä, mikä tuon nois pitää olla. Mä perin tommosen. Niinku, mikä toi flying saucer edes on? Niinku, please, tell me. Ja leipä. Mun leivästä oli tosi upea, eikö tullutkin? Palauta. Ja siis tästä ei puhuta sen enempää, että mitä tässä tapahtuu. Koska mä en osannut piirtää palauta, että näyttää enemmältä pikkulapsen piirtämältä taloautolta. Sitten se on kala, eikö se olekin tosi hieno? Tosi upea ja suloinen kala. Ja tässäkin on mun upeat piirustukset, ja katson tässä, miten olisi pitää piirtää se tuossa hous. Mä luin äsken, että horse. Sitten se oli meidän talo, mitä mä piirsin ehkä 5-vuotiaana. Kaikki talot mitä tuolta. Sitten Pinocchio Cars. Ja tässä mun piti käyttää niinku kääntöä, mutta siitä ei ollut kyllä apua, koska toi ei kertoo mulle yhtään mitään. Ja sitten mä aloin piirtää jotain tämmöstä upeata. Niin mä en siis tiedä, mikä tää on. Tää on joku random upea piirustus. Mutta siis kohta näette upean sammakon. Niinku tässä on tosi upea sammakko. Niinku näin ne sammakot piirtää. Niinku ilmainen profiilikuva, jos joku haluaa. Green bean taas tämä, ja mä en taaskaan tiedä mikä tää oli. Joten mä piirsin tämmösen joku jutskan. Ja sit mä piirsin tämän saman jutskan uudestaan. Ja se luulee, että se on peruna. Ja sit mun piti piirtää kitara. Mä tiedän miltä kitara näyttää, mutta mä en saa piirtää sitä. Tästä enemmän joltakin ihan muuta kuin kitaralta. Ja sit mun pitäis kääntää sitä ihan väärältä. Mutta se saatiin silti oikein. Se jäi kyllä kesken. Tässä on toi mun upea sammakko, eikö se olekin tosi upea, joku voi ottaa sen niinku omaksi taustakuvaksi tai profiilikuvaksi, jos haluaa. Sitten tässä mä katson, mikä se oli se pitää juttu. Sitten tässä mä katson, mikä se green bean on, ja tässä mä nyt teen jotain säädän. Minä en tiedä, mitä minä tässä säädän. Mutta tässä mä varmaan lopettelin videon, mutta moikka!